heinäsirkkaa. Sitten on toukkia. Ja tai luulisin, että on satiaisia tai kärpäsen näköisiä. Ja sitten oli muurahaisia ja kasviksia. Enempää ne pystyt tänä iltana. Kumpi aloitat sä vaan? To be continued. Otan ensimmäinen. Mä lähden täällä satiaisella. Satiaisella, hyvä. Hyvä aloitus. Kivet on näköisiä, mutta jos ei tiedä mitä se on, niin perkele hyvä. Hyvä kastike, niin toivottavasti tulee useammin. Otetaanko maluja? Tää on tommonen joku multainen jälki. Joo. Tää ehkä jopa kives. Näillä voisi olla enemmän. Madottu. Madot on helvetti. Saanko kuvailla vai? No. Madotuksella heisikään näistä. Mä otan muurahaistöistä. No niin paskatauti huomenna kuin hemmaran söi. Voi vitu. Majona kitäykin oikein. Mä oon lemon päälle. Madot on. Saaks ottaa matoja ja heinäsirkkaa samaan aikaan? Yksi heinäsirkkaa ensin. Mä söin yhden. Vielä yksi. En mä noit kaikki syö. No yksi vielä. Ei syötä vaikka samaan aikaan. Siinä on muurahaiset aika hyviä. Mä oon kyllä lemongrassia ja jotain muuta. Ei hirveästi muurahaiset. Tuossa varmaan paskaa. Jos mä nyt syödä. Saako olla jotain? Ei kiitos. On satiaista on tarjolla vielä. Aika hieno. Tämä oli Rongel Cook. Huomenna jatketaan taas tylimpiä eläimiä parissa. Tää on tää vastava. Kohta jatketaan. Tyhmiä aineita ilmassa ilman. Kyllä. Todennäköisesti. Ja, se on siinä.